Kaikki kansa tökkää, vaikka sodana työssä. On niin siepakalti, tarpeetonta millointa. Ei nyt seitsekään kassakaan turhaan kaskelia, lestiä juokaa. Niin juuri me teemme. Sinä teet. Sinä hakkaat puita ja panet tulen hellaan ja keität Joonatanille astiaisen. Ja huhuhuja, siinä onpas tomua, ja sotkua ja kakkua ja sekaromua. On siinä puuhaa Jesperille voit jo aloittaa. Ja työ jos loppuu kesken, kyllä uutta aina saa. Kyllä vaan, ja Kasper kirves kouraan nyt ja puita pitkomaan. Ja tulihellaan kuumaadetta paljon tarvitaan. Kas Joonatan saa iskata, no se on selvä. Ja myöhemmin saa koko joukko mennä pesuun. Kyllä vaan, nyt rasvojen on opittava töitä tekemään. Näin uupumatta uudestetaan kello 9. Et siedä eitä, muistakaa pois kaikki ryppyilyt. Te teette niin kuin käsketään, kas minä määrän nys. Kyllä vaan. Mennään meille uudestaan ja nyt ei etsitään. On riemu valloillaan, kun soppista on pääs. Hei kaikki maahan pistäkää, voi siivota. Ei rikkaakaan, nyt asiaan siivovat juhlakin niukemmat. Ja Joonatan, ja tuleekin toinen järjestys. Ei astioiden kynsäysten yhtään uljamaksi. Jos vettä tuomme kaivosta, se on vain juotavaksi. Ja saippua ja harja niin ei kuulu rasvan katteisiin. Nyt tosiaan pesevät juhlakin niukemmat. Ja